No niin, ja tervetuloa pelin pariin. Ihan vaan niille, jotka ei ehtinyt nähdä, mitä tuossa alussa luki, koska se meni niin nopeasti ohi. Pelinä on Blade Runner. Joku on varmaan joskus huomannut, että mä oon tästä aikoinaan tehnyt pelailun, mutta mä poistin sen heti. Mulla meni hermot tämän pelin kanssa, koska mä olin niin tyhmä tässä pelissä. Mä en tajunnut mistään mitään. Mutta mä luulen, että mä oon nyt about puolen vuoden jälkeen viisastunut. Ei ole sit varmaan vuosi, ehkä. Jägällä. Niin mä laitan tässä saman sanakirjan valmiiksi tähän, että ymmärrän sitten kaiken, mitä tässä selitetään. Mutta siis pelinä on Blade Runner. Aikoinaan, kun mä lopetin tämän läpipelaamisen yrityksen pelata läpi, niin mä poistin kaikki videot YouTubesta, tähän liittyvät videot, koska se tuntui jotenkin siltä, että mä tein tosi huonoa pelailua silloin siitä. Mutta silti mä en ikinä poistanut peliä mun tietokoneelta. Niin kuin, no, eihän se sieltä poistu, kun tää on Cool Old Gamesissa kirjastossa, mutta mä en koskaan sitä asennusta poistanut. Sen takia, koska mä tiesin, että mä tuun kokeilemaan tätä peliä joskus uudestaan. Nyt mulla on vähän tämmönen point and click hetki mun elämässä. Mun tekee mieli ihan sikana pelaa näitä tämmöisiä seikkailupelejä. Niin mä lähden nyt sit kokeilemaan. Tässä on jotain vanhoja näitä tallennuksia, mutta me ei niistä välitetä. Mennään vaan tähän uuteen peliin ja mediumiin. Okei. No huhu. Eli niin kuin näkyy, pelinä on Blade Runner. Mä en huijannut teitä. Vitsi, tää on hieno. Ai että, se leffa on kyllä tosi hyvä. Se alkuperäinen. Mä en sit uudesta siitä, missä käväs se suomalaisnäyttelijä. Siitä mä en niin hirveästi pitänyt. Mä oon 2 kertaa sen nähnyt, mutta mä en oppinut tykkään. Mutta hetki pieni. Early in the 21st century, the Tyrell Corporation advanced robot evolution into the Nexus space and being virtually identical to the woman. Replicants were used off-world as slave labor in the hazardous exploration and colonization of other planets. After a bloody mutiny by the Nexus 6 combat team in an off-world colony, replicants were declared illegal on Earth under penalty of death. Okei. Vitsi, kun mä en ehtinyt ihan täysin lukea. Los Angeles, November 2019. Tämmöstäkö oli 3 vuotta sitten? En mä kyllä muista, mutta ehkä sit oli. Tai mietin, että joskus aikoinaan tämän Blade Runnerin tarinan kehittäjä on nähnyt maailman, että se mahdollinen maailma olisi tämmönen vuonna 2019. Ehkä tämmönen se on joskus, mutta ei ollut ainakaan vuonna 2019. I'm leaving now. Lucy, my sweet. I cleaned out the tiger cage and sorted all the meal bins. So, if it's all right, it's my turn to fix dinner. Haven't you forgotten something, little one? Just one little thing. Mr. Runcer, please. It's been a very long day. I don't want to. Now, Lucy, I thought we'd settled this last week. Don't let's forget who pays your salary. We're closed. Come back tomorrow. Wait, I haven't finished with you. Käyttääkö se hyväkseen I told you, we're closed. We're not here to buy, little man. We've come to sell. You can't possibly have anything to interest me. These are extremely rare animals of the highest quality. What a coincidence. So am I. That is the price for humility. Oh, please. Siis onks tää äijä myös niinku harvinainen eläin? Interest you
some virtue. Yes, not No, my huhhuh. animals. Please, I'm begging you. Tuli mieleen nuijaa tosi nuijaa, kun siinä on se kuollut lintu. But what of honor, little man? At what price? Honor. Oh my God, no! That tiger is the rarest specimen ever seen. Tiger, tiger, burning bright. Forest of the night. BR 61661, report to precinct headquarters, code 3. Repeat code 3. I was just finishing up my 12 out on patrol when I got the call. Welcome relief considering that the most action I'd seen all night was a schizoid grandmother doing the shimmy in her underwear in the second sector. Vittu on kyllä kivan näköinen maailma. Tästä tulee taas mieleen Fifth Element. Division headquarters, code 3. Repeat code 3. Last time I had a 3 was when some hooker vomited Thunderbird on Bryant's desk, and yours truly led the cleanup crew. Year and a half on the job, it was still the dirtiest work I'd seen. Where's Captain Bryant? Took a sick day. Got himself a heinous case of ptomaine poisoning. He asked me personally to run the unit in his absence. Gouza was one of the old-time guys who took their knocks in the streets. He had a friendly way about him, but you didn't want to turn your back on him if you were less than a friend. Hope you've been enjoying your leisure time, kid, because it's time to take that thumb out of your ass. Hallelujah. Don't get too excited. The other Blade Runners are all jammed up. Holden's sucking dinner through a straw. Gaff's working the Tyrell break-in, and Steele's working special undercover. Looks like you got this one by default. You really know how to make a girl feel wanted. Animal murder done at Runciter Zoological. Probably just be a schizoid glitz, but we got the call. Old man Runciter lost something like 1 billion chinions worth. 10 to 1, this ain't a job for Rep Detect. You got something better to do? Perfect your French cooking, maybe? Slumming tonight, Slim? I thought you were on special assignment. Wasn't too damn special after I had the suckers out. What happened? Couple of fours were masquerading as fibroplast insulators down at Kaiser. I dressed up like a nurse, they never had a chance. I'll bet. You put them on the machine? Hell no! There's a beautiful little thing in here called the Magic, and it ain't ever been wrong. You develop it, you got a brilliant career ahead of you. I'm working on it. What's Gouza got you doing tonight? AM at Runciter's. Animal murder. Siis tappoiko se Those skin chaps tiikerinkin? got no respect for anything that truly lives and breathes. And that goddamn Eldon Tyrell ought to be zipped into a body bag and flushed into deep space. Get rid of him, we'd be out of a job. I think we're all overdue for a little off-road paid vacation. You can stop staring at my ass now. You got eyes in the back of your head? All you gotta do is ask, Slim. Animal sales was a profitable and prestigious business since most real animals had died out after the Terran War. There were plenty of electric ones, though, powered by rechargeable batteries. No self-respecting human would own one of those frauds. Okei, nyt mua kiinnostaa kyllä ensimmäisenä tietää toi... Niin tässä oli nää ihme conversation choices. Nyt mun pitää oikeesti nää googlettaa nopea. Sorli meinaa äreä. Erratic. Arvaamaton. Politen mä nyt ymmärrän ja normaali. Tai normaali mä yritän ymmärtää. En mä kyllä elämäni aikana vielä oppinut ymmärtää täysin normaaliutta. Mitä se käytännössä meinaa. Tehdäänpäs nyt tallennus tää heti. Hei. Pystyis mä tähän nime? Jessen uus. Jessen uus. Okei. Tehdäänpäs semmonen. Find something? Piece of chrome. From a car? No, I think it's horse chrome.
Bag it and tag it. Tai mutta joo, mä veikkaan, että tässä on ehkä hankalin se, että tässä ei ole tuota tekstiä. Se tekee tästä vähän ehkä hankala mulle, koska mä en oikein, mulle ei ole niin hyvää semmoista kuulun ymmärtämistä englannissa. Scratches and paint flecks, and I knew what they meant. Unless the city had bought a jet black fire truck, somebody had a big fat traffic ticket coming. What do you know? About 30 counts of animal murder and 1 of aggravated assault. The shop's been thrashed. You ought to see this tiger cub they got in there. It's a goddamn tragedy. How's old man Runcer? Se on kuin tiikeripoikainen. State of shock. He's been moaning and complaining about his world caving in. You'd feel the same way if they were your animals. How many perps? At least 2. Bloody footprints all over the scene. Must be a delightful sight. Kyllä mielenkiintoista. Mä oikeasti vähän nyt kiinnostaa tuo tekstijuttu. Koska on vähän niinku hämmentävää, että Chihuahua, onko se meidän rahoja? Hetkinen, tässä on tää Suspect Database, Crime Scene Database, Clue Database, F4, F5, F6. Saaks näitä mistään muualta? User choice. Pitäisikö ottaa tää? Eiku hetki pieni. Mitenkäs se toimii? Tää on kyllä mielenkiintoista. Se on muuten ton takia tää peli on mulle ehkä ollut vähän turhan vaikea, kun tässä ei ole tota tekstitystä. Mutta ei se mitään. Mennään kokeilemaan. Tää on tämmönen peli, jonka mä haluaisin Judging päästä from the läpi. distance between the prints, I was looking for 2 very big men. One dragged his right foot, indicating a possible injury or lameness. The other appeared a lot more controlled, graceful even. Quite a pair. Big caliber, possibly off-world combat weaponry. Ballistics might give me a fix on it. Tässä oli kyllä joku juttu, mä muistan sen. Security camera. It'd be a banner day if it recorded anything before it was shot out. My precious one. She was my Voisin mennä kysyä täältä nyt vähän infoa tältä jäbältä, mutta katsotaan nyt vielä. Tässä on noita footprinttejä. McCoy, LPD. I'm absolutely certain Lucy Devlin was involved in this heinous act. She's the young girl who works for me. She's responsible for all this mayhem? No, of course not. It was 2 men acting in concert with her, obviously. Obviously. What'd they look like? Big and scary and absolutely malevolent. Okei, siitä me ei saatu ainakaan nyt vielä apua. Mennään hetki, mitäs me mene? Mennään tutkitaan tää mesta nyt eka kokonaan. Mulla on yksi semmonen jännä muistikuva, että tosta pystyy semmosen ikkunan kautta. Siis mähän pelasin tota aikoinaan aika pitkälle. Niin kuin näkyy, niin en mä tästä muista paljoakaan. It didn't add up. Animal murders, the lack of any theft, the small animals alone were worth a good chunk of change on the street. It seemed more like an act of vengeance. Jos mä menen nyt vielä kattoo, löytyykö tästä jotain. Pystyykö täältä nyt jotain? Aha, mä pystyn tästä valita. Tell me about this Lucy. There's not a lot I can tell you. She's only worked for me for about a month. She's about 14 years old with pink hair. A very attractive young thing. How'd you find her? She came to me with a reference from Ogilvy's in the Northwest Zone. And he's a very reputable wholesaler. You treat her well? As well as any young tot should be treated. She got a desk? Or someplace where she worked? She used to eat over there. Okei. Mennään kattoo sen ruokapaikas löytyy jotain jännää. Ja siinä on joku. Candy bar.
Yuck. Miten jaak? Candy bar. Karkki on hyvä. Lee's in Chinatown. I'd eaten there myself. Siis oliks toi niinku... Toi sanoi Chinatown, siis kun mä en nyt kuunnellut siinä hetkessä, mut... Well, isn't that cute? Tää on nyt liittynyt johonkin. Mistä mä saan tavarat? Howie Lee's in Chinatown. I'd eaten there myself. Pystyykö näitä mitenkään käyttää? Chrome debris, niin Chrome debris on Chrome niinku roskaa, jätettä. Judging from the distance between the prints, I was looking for two very big men. One dragged his right foot, indicating a possible injury or lameness. The other appeared a lot more controlled, graceful even. Quite a pair. Zero footprints, limping footprints. Eikö limping on niinku semmonen... Mun on pakko tarkistaa. Just ontumista. Siro ja ontuva. Judging from the distance between the prints, I was looking for two very big men. One dragged his right foot, indicating a possible injury or lameness. The other appeared a lot more controlled, graceful even. Quite a pair. About 30 counts of animal murder and one of aggravated assault. About 30 counts of animal murder and one of aggravated assault. Itse mulla on kyllä vaikea toi ymmärtäminen. Scratches and paint flecks, and I knew what they meant. Unless the city had bought a jet black fire truck, somebody had a big fat traffic ticket coming. I'm absolutely certain Lucy Devlin was involved in this heinous act. She's the young... I'm absolutely certain Lucy Devlin was involved in this heinous act. She's the young girl who works for me. She's responsible for all this mayhem? No, of course not. It was two men acting in concert with her, obviously. Tämä on kyllä niin hemmetin likainen äijä. Se on 14-vuotias. Musta vähän tuntuu, että se käytti sitä hyväksi. Että ainakin se tyttö vähän vaikutti siltä. There's not a lot I can tell you. She's only worked for me for about a month. She's about 14 years old with pink hair. Very attractive. Big caliber, possibly off-world combat weaponry. Ballistics might give me a fix on it. Ai niin, mulla ei nyt näistä epäilyistä mitään kuviikaan. Okei, mä sain tämmösen. Clue-filterit. Hetki pieni. Tää on ihan sikavaikea peli just kun tässä on näitä kaikkea. Nyt mä tajusin. Graceful. Mitä meinaa MO? Replikantti. Niin replikantti oli se... Mitä hittoa? Siis alussa selitettiin niistä replikanteista. Replikantti. No, sitä pitää sit miettiä. Mitäkään tuolla tarkoitetaan tuolla whereaboutsilla? Mä en nyt oikein ymmärrä, miksi mä... En mä niin tajua. Mä en tajua, miten näitä käytetään. Okei, tätä epäillään tästä eläinmurhautusta, mutta niin epäillään Lucykin näköjään. Ihan vaan sen äijän takia. Ei vitsi, tää on kyllä mielenkiintoinen. Mä en niinku tiedä, mitä mä tuntais pärjää tässä pelissä. A toy dog. Mitä ihmettä me tehdään toy dogilla? No, en tiedä. Well, isn't that cute? Eikö me tohon pystytty tehdä joskus jotain? Mä saan aseen tolleen esille. Tässä pelissä on muuten yksi kohta, missä mun pitää muistaa ottaa ase esille. Että mä toteuttaa asioita. My precious one.
Katsotaan, pystytäänkö me nyt juttelemaan vähän fiksummin. See if you can dig up that reference from Ogilvy's. Yes, it's somewhere here. Just a moment. Okei, se hakee meille jotain kamaa. Here you are. She came to me with a reference from Ogilvy's in the Northwest Zone, and he's a very reputable wholesaler. Okei. No, mutta mitäs tää nyt hyödytti? Se referenssi on niinku... Mun pitää ihan jokainen englannin sana nyt taas... Penas nyt. She came to me with a reference from Ogilvy's in the Northwest Zone, and he's a very reputable wholesaler. My Noniin. precious one. Tää kaatui äsken tää peli. Can you think of anything they might have been after? First I thought they wanted money, but I don't keep any in the shop. Then I thought they wanted to steal my animals, but they started executing them. Could they have been replicants? Who else would be capable of such barbaric acts? Okei, toi epäilee, että ne vois olla replikantteja. You ever do any business with the replicant manufacturers, Tyrell Corporation? I resent that accusation. Just wondering. Officer, last May I personally sold Governor Kolvig an exquisite Bergeron colt. I have been a guest at his house on 3 separate occasions. Do I look like I need to carry artificial product? I'm ruined, totally ruined. You got any discs from that camera? It's irrelevant. Those murderers also destroyed the camera. Thousands of Jinyens worth. Maybe it photographed them before they shot it out. I guess you've got a point at that. Hetki pieni. Hakeeko se meille jotain? I believe this is the disc from last night. Peachy. Yes. Yes. Mun on pakko katsoa se... Ai niin, mun pitää nää käydä kaikki läpi. Täällä on jotain semmoista, mitä te ette nähnyt, on varmaan tää Door Force. Checked for a crowbar, some kind of tool. No luck, but it looks like we've got some latents. Toi on ainakin uusi. Mut Venas... Ja tässä on kaikki nämä lusit ja noi tyypit. Missä oli ne? Missä näkyy ne tallennusjutut ja ne? Tässä. F2 on save. Se pitää mennä aina tänne ja... Ei se mitään. Tsekataan. Katsotaan vielä. Meidän pitää katsoa tän nyt. Kun mua kiinnostaa nyt oikeesti tää mesta. Kun täällä on tää kuva. Mä jotenkin muistelisin, että tän kuvan... Wow, isn't that cute? Ei sitä ei pysty ampuu. Mä jotenkin muistelisin, että... Ton sai tosta irti ja sen takana oli jotain. Luodinreikiä vai mitä liian. Mutta ei ne luodinreijät meitä nyt varmaan enää hirveästi auta. Kun mehän tiedetään mitä asetta täällä on käytetty. On kyllä aika pehä. Onko tällä enää mitään asiaa? Stick around. I may not be finished with you. Okei. Siinä oli kaikki jutut. Okei, no mä sanoisin, että mä oon nyt valmis tältä osin. It didn't add up. Animal murders, the lack of any theft, the small animals alone were worth a good chunk of change on the street. It seemed more like an act of vengeance. Nothing even remotely interesting, but hell, if I was gonna root through trash, my expectations weren't too high.
Hetkinen, pitäisikö nyt lähteä mennä? Hei, mutta täällä on... Canvass the area. Maybe somebody had his eyes open. I'm on it. On tää kyllä oikeasti kivan näköinen maailma, kyllä mä tykkään tästä. Tää on mielenkiintoista kyllä pelattavaa, kun tässä ei ole tekstitystä. Tavallaan auttaa mun englannin kielen oppimisessa, mutta kyllä on paljon, siis kyllä toi on vaikeeta mun niinku seurata tätä englantia ilman tekstejä. Käsittämättömän vaikea. Ông đó đang rất mong á, anh xin hỏi cái chỗ cảnh sát ở đâu ạ? Mennään tonne... Mấy giờ tôi phải tới đó? Mikä täällä on? Ja tuolla on mun kämppä. Mennään sinne mun kämpälle eka. Koska jos mun kämpältä pystynyt kattoo tietokonetta, jos mä oikein muistan. Vitsi ollut ikävä tänne. Muistan nää paikat. Onkohan täällä mitään luuttia muuten? Musta vähän tuntuu, että ei. Mennään vaan tonne kämpille. Your floor number, please. Me mennään varmaan tänne. 88. Thank you. Hississä on vaan nappula mun kämppää. Plussi. En mä tiedä mitä. I lived with the best gal I'd ever seen. She was 2 now and full of life and love. She cost me about a year's salary, but she was worth it. It was good to have someone warm nearby after completing a dirty job, and the retirement swag from this case would go toward getting her a partner. Tuo koira maksoi sille vuoden palkat. Maggie, come here, girl. Kyllä sitä on aina puhuttu siitä, että kuinka huono palkka poliiseilla on, mutta kuinka kallis tuo koira on ollut tai kuinka paska palkka tällä on? Here you go, baby. Dinner time. Good doggy. Ei kai se ei mennyt jäädä senkaan, vaikka mä tykkään koirista ja kissoista ja kilpikonnista ja mistä kaikista mä tykkään. Käärmeistä. Scanning video disk. 2 enhanceable images found. Adding enhanceable photographs to Kaya database. Run sitter crime scene. Okei. Pystyis tätä... Ai niin, tässä oli tälleen. Ei tässä mitään järkeä tota katsoa. Hetki pieni. Mitä toi tekee? Ei. Jotain nyt pitää keksiä. Ei. Hei tuolla, toi. Tyttö. Joo, se meni oikein. Siinä se on. Hello there, Lucy. Give me a hard copy of that. No nyt me saatiin kuva siitä. Muuta me ei varmaan tosta kuvasta tarvita. Run sitter crime scene. Noni, se meni oikein. Onkohan replikantti? Give me a hard copy of that.
Onkohan replikantti? Onko täällä vielä jotain, mitä mä voisin tutkia? Ei. Okei. Sehän näytti ihan hyvältä. Oliko tässä jotain vielä? Tähän mua kiinnostaa. Täällä meillä on ainakin toi tyttö löydetty. Mietin, että... Voisiko täällä olla vielä jotain? Kas täällä? Joku apinajava. Joku tuolla oli siis harvinaisia eläimiä. Miten mä aina kuvittelen, että jotenkin se liittyy tohon. Joo. A sushi menu from Howie Lee's. Give me a hard copy of that. No vähän toi oli hieno löytö. Mä en edes varma löysis mä tuota viimeksi. Mä oon tätä pelannut. Tää on mun mielestä oikeesti ihan sikakiva tää osuus. Mikä toi oo? Vai mikä? Onks tuolla käärme? Kyllä siis mä tosta, niin jos tossa olisi tommonen joku lasikupu, niin sais heijastuksen siitä toisesta jäbästä, joka tuli sisään. Okei, no en mä kyllä keksi tästä mitään muuta. Tuo sininen väri tuolla kiinnostaa, mut... Se on joku papukaija jäbä. Joo, ei kai siinä, ei tässä ole kai mitään muuta tässä tutkittavaa enää. Mennään täältä pois, katsotaan se meidän... Tehdään muuten tallennus, koska toi äsken kaatuu. Ja tässä pelissä on vähän niihkeä, jos peli kaatuu, niin... Tää on kumminkin semmonen semi-hidastempoinen peli. Siinä on Lucyn kuva. Tuo on se suspect, toinen niistä. Howie Lee's. Bryant once got food poisoning there, so he shut it down for a couple of months. Now it was always good for a freebie. Sushi-menu, elikkä sieltä mietitään Lucyin. Okei, sushilasta. Käydään tsekkaa mitä täällä. Mä en muista yhtään. Täällähän me päästiin aina nukkumaan. Ja sitten pelissä alkoi tapahtua aina asioita. No messages. I'm in demand. Aha. Käti pesee suu. Violent street crime in the city rose again last year by a whopping 26%, according to the latest figures from the Department of Justice. Governor Kolvig attributed the change to the dramatic increase in the number of specials registered as city residents and promised a tough new set of standards for the City Immigration Bureau by next month. Aha. Siis oliko tuossa nyt niinku rikollisuus on noussut vai? 26%. Olisi tässä jotain jännää tässä? Okei. I already checked for a crowbar, some kind of tool. No luck, but it looks like we've got some latents. Oi vitsi hienosti, että kamerakulma muuttu.
Nukutaan nyt. Tekee hyvää tuommoinen pieni nukkuminen. Sitten lähdetään Good doggy. Joo, lähdetään vaan menee. Koira voi ihan hyvin. Number, please. Ground floor. Kun mä ajattelin, että mä lähden käymään siellä sushi-baarissa. Koska meidän seuraava vinkki mun mielestä vie enemmänkin sinne kuin yhtään minnekään muualle. Jos se vaikka tietäisi siitä mahdollisesta replikant-jäbästä. Siitä pääepäilystä. Mikä tää Chinatown, se on varmaan siellä. Onko siinä jotain rasistista, jos on joku sushimesta etsitään, niin me mennään ekana etsiä Chinatownista? Mun mielestä ei. Mun mielestä se on silleen loogista. Aha. Real sushi was a luxury reserved only for the elite, since most sea life had become radioactive after the Third Terran War. The rest of us had to eat new sushi, soya mixed with off-world lichen. McCoy, LPD, I want to ask you a couple of questions. Sorry, my man. I just don't got the time. Beautiful night, isn't it? When business thriving, night always beautiful. Got to mix more out back. Hey, big guy. Missä meni? Hetki pieni. Mä menin sen perässä tänne. Hetki pieni. Nyt mun on pakko laittaa tallennus. Mulla on jotenkin semmonen tunne, että tässä alkaa kohta tapahtua. Howie says you're a master chef. You not come back here. Air bad. This'll only take a minute. You know this girl or not? Nope. I know who I know and who I don't know. I don't know her. Think hard. Okay. Maybe seen her once. At station. Riding north on bullet train. North, huh? Hyi saatana. Siinä mä säikähdin. Elikkä jos on niinku luotijuna lähellä niinku pohjoisessa. Lähdetään perään. Nyt mennään eikä meinata. Menee aika jännäksi tää touhu. A big guy run past here? Hey, maybe spare some chinion? Mitä? Thanks. The big man, he kinda limping. That away. Minkä mä sain sieltä? Joku rekkari. Nothing even remotely interesting, but hell, if I was gonna root through trash, my expectations weren't too high. Se on ihan varma, mitä mä tolle jäbälle annoin, mutta kai mä joku koliko sille annoin. Katsotaan muuten, että näkyykö se tästä. Joo, mä annoin sille kybä. Mulla oli mennä 100. Totally uninteresting. Totally uninteresting. Tutkitaan nyt nämä kaikki tästä. Yuck. Totally uninteresting. Minnekä se jäbä nyt lähti? Locked. Joo, näin mä vähän muistelin, että on lukossa. Onko täällä mitään? Okei.
You know this girl or not? Nope. I know who I know, and who I don't know. I don't know her. Think hard. Okay. Maybe seen her once. At station. Riding north on bullet train. Elikkä meidän pitäisi varmaan mennä sinne pohjoiseen. Me ei tehdä täällä mitään. Muuta kuin kulutetaan vaan allisarvosta aikaa. Mennään tutkimaan se toi mesta eka. Tutkitaan toisen työhuone. Josko täällä olisi jotain todisteet jostain. En mä kyllä tiedä mistä, mutta mä olen kumminkin etsivä. Tää on vähän niinku mun työtä. On kyllä nätin näköinen, siis oikeesti mä tykkään miltä tää peli näyttää. This girl ever eat around here? Nah, all gaijin look like the old man. How long has that chef worked for you? Zubin? Just a month. Superior chef makes all kinds of new soups. Oikein jännä. Se tyttökin on ollut kuukauden töissä sillä yhdellä tyypillä. Tää kokki on ollut kuukauden tällä töissä. This from your place, isn't it? Could be. Chopstick come from Yoshi's restaurant supply. This from your place, isn't it? Yes, sir. You do Howie favor? Distribute all through our police station? What's real fresh tonight? Special shipment of Toro just arrived. I fix you right up. No one else. Clean as a whistle. Your Prince Howie. Oikeasti semmoisen vinkin mä annan sille, joka tätä joskus haluaa pelaa. Että kannattaa laittaa tänne tämä user choice. Sä pystyt itse valita mitä sä puhut. Okei, Nord. No mitä hittoa? Pitäisikö mun mennä käymään police stationille nopea? En mä kyllä usko, mut käydään kumminkin. Ei, mut siellä vois olla... Ei, mut mitä siellä muka vois olla? Hei, nyt mä tajusin. Vitsi, mä oon tyhmä. Tai siis mä uskon tajunneeni. Pystyykö tän skipata? Pysty. Se Nord voi meinaa myös tätä mestaa. Eikö muka? Ei se vaan menee tonne. Mitä ihmettä? Okei, no sit mä en keksi mitään muuta kuin mennä sinne poliisasemalle. Onnesto pystyy skipata välilennon tosta tavallaan. Osittain ainakin skipata. Itse mun rytmi on nykyään huono. Kello on 5:30 aamulla. Ei voi mitään. Missä me ollaan? Laboratory. Mainframe and shooting range. Ground floor. Lockup. Laboratory.
Onkohan Labras mitään? Siis pystyis mä viedään Labraa jotain? Got anything new for me, Dino? I was wondering when you'd show your mug around here, McCoy. The shell casings from Runciter should be in the Museum of Military History. How's that? They're from an Ender rifle. It's standard issue off-world military hardware. Heavy caliber. That puppy can punch right through a tank. What can I conclude from that? Whoever used this piece didn't just walk into their local sporting goods store and buy it. Those babies are collectibles, and they ain't cheap. Okei, siis tarkoittaisi toi sitä, että se on jonkun... Se on siis harvinainen ase ollut. Sitä ei niin vaan... We got the animal corpses from Runcitors, but there wasn't a whole lot to work with. Bone marrow? About 50% were real, the rest were fakes. So, Runciter was ripping his customers off. State-of-the-art fakes. Miles beyond the crap you see on Animoid Row. The kind that comes from legit manufacturers? And they're the ones that usually produce the quality. What about the wounds? Most of them were shot point blank, but we're looking at some others. Sloppy cuts with a knife, like the perp was really pissed off at something. Butcher knife? Could be, but who cuts meat anymore? Nice bunch of reps I'm tailing. Hope you're not pulling a meat cleaver out of my back next week. Anything else? That black paint you found on the fire hydrant? It's from a ground car. You sure? The angle of impact was almost head-on. And there ain't too many spinner drivers klutzy enough to smack a street-level hydrant in VTOL mode. I heard your wife got her license back. You're a real funny guy, McCoy. Anything else? That piece of chrome you found outside of Runciter's is from a 1995 Pontiac. Nice set of wheels. It's okay, not what I call a classic. Anything else? Zip, man. Try me later. Okei, ei oo enempää. Noitsi tehtiin miettiä hetken päästä lisää. Mennään täältä. Violent street crime in the city rose again last year by a whopping 26%, according to the latest figures from the Department of Justice. Governor Kolvig attributed the change to the dramatic increase. Hei, täällä oli muuten jotain. Täällähän on meidän... Personal clue database. Downloading mainframe clue database. Clue database transfer complete. Niin ne on vaan näitä. Mä pystyn näitä tutkimaan täälläkin. Vaikutti se hetki pieni. Onkohan täällä niinku jotenkin paremmat nää. Runciter crime scene. Näkyyköhän tässä jotenkin paremmin nää jutut. Ei oo mitään. Kuvittelin vaan. Hei! Voisiko täällä olla heijastus toisesta tyypistä? Joo. Hetki pieni. Ei. Se on jossain se heijastus. Onks tossa? Musta, että ihan kun mä viimeksi olisin löytänyt jonkun heijastuksen jostain. Onhan tää niinku oikeesti aika hakuammuntaa tommonen joku heijastus, mutta... Miten ne ei muka tosta heijastunut? Ei vaan, jotenkin
kuvittelen olevani enemmän etsivä kuin todellisuudessa olen. Niin täällä ei ole sit mitään muuta. No ei voi mitään. Lähdetään menee. Nothing even remotely interesting, but hell, if I was gonna root through trash, my expectations weren't too high. On hyvä, kun heittää tuota samaa läppää. Old copies of case files, notices, and memos. The usual station junk. Lucky Strikes. Crystal's brand. I knew she was spending a lot of time in the training maze these days, even though she'd already gotten close to a perfect score. Jotenkin tuntuu, että aikoinaan leffoissa näkyi paljon Marlboroa ja Lucky Strikea. Jos poltettiin jotain, niin oli yleensä Malloa tai Lucky Strikea. Well, if it ain't Ray McCoy! Brian finally letting you play with the big boys. My clearance come through? You bet. You bring your piece? Don't leave home without it. Steele's been running the maze every Tässä other pystyy day for pelaamaan 2 semmosen weeks, and the targets tavallaan are pikkupeli. a little roughed up. I thought Guzzo was gonna requisition some new ones. I ain't seen him down here in a month. Guess he's been busy. Poor guy. I bet he gets all tuckered out from pushing those papers around. And don't sell him short, McCoy. Guzzo could be one tough hombre. I remember when we worked mice together. He poured acetone on 2 pimps that gave us some lip and lit a match. I'll tell you, it looked like the goddamn 4th of July out there. Peachy. Penaasistakin pitäisiköhän mun nyt... Mun on pakko kyllä tallentaa nyt, kun mä lähden pelaa sitä. You keeping busy, pal? Nah, the place has been pretty quiet the last couple of days. You keeping busy, pal? Nah, the place has been pretty quiet the last couple of days. Hit the lock, Jack. I guess there ain't no harm in it. Noniin. Target and shoot all threats. Do not shoot innocents. Confirm target as hostile before shooting. Mun pitää vaan olla varma siitä, että... Häh? Tuolla oli joku. No huhhuh. Aika moisti. Oli tuo vaikeeta. Mun pitää silleen, että jotkut kantaa vauvaa, niin sit tietää, että ne on siviileitä. Mutta mä tiedä mistä kaikkea sit näkee, että... Tosta mä en tiedä. Oliko siinä vauva? Sillä oli vauva. Ei nyt mene hirveän hyvin.
Oikeesti tapoin vauva. Tää on kuin vauvaa kantava. Tää on kyllä hauska. Okei, tää nyt hirveän hyvin mene, mutta... Hyvää treeniä. Se meni kyllä ihan hyvin. Niin joo. Täällä on semmosia, jolla on aseet tai sitten... Tää meni ihan ok. Tää meni ihan ok. Seuraava. Oli kyllä oikeasti kiva peli. En mä niinku keksi täskään mitään huonoa. Tässä on se ehkä se, että ei pysty sanoa, että on huono se, että ei ole tekstitystä. Koska se ei itsessään ei tee pelistä huonoa. Mutta tää meni hyvin. Et niinku kyllä tää on ihan pirun hyvä peli, mutta kyllä mä sanoin, että tämmönen peli on aina semmoiselle natiivi englantia puhuvalle tai sitten jollekin, joka nyt oikeesti, jolla on tosi hyvä semmonen kuulun ymmärtäminen. Kun mulla on silleen, että mä ymmärrän parhaiten silleen, mulle paras on se, että mä näen tekstiä ja mä kuulen sen. Mulle ei välttämättä edes ole paras se, että mä näen pelkän teksti. Vaan, koska mä huomaan välillä, että jos mä kuulen jonkun sana, mä tiedän se sana, jos mä näen se teksti. Se jotenkin auttaa siinä. Mutta jos mä näen pelkän tekstiä ja mä en kuule, mitä se lausutaan, mä en välttämättä löydä sitä niinku... En mä tiedä, sitä on vaikea selittää, mutta jotenkin tuntuu, että mulle paras on se, että se puhutaan ja kirjoitetaan. Mutta toisaalta kyllä mä sanon, että kumminkin parhaiten mulle onnistuu se lukeminen. Kumminkin. Tuo kuuluu ymmärtäminen on mulle vähän oma ongelmansa siinä sitten. Ai niin se on minä. Miettelen mitä hittoa, kuka toi äijä tuolla? Missä mä oon täällä? Kun tää on vähän tyhmää, että mä oon täällä, mutta tullaan nyt käymään täällä. Kerrankos täällä käydään? Kuka toi on? Hei, kai meidän piti tulla täällä käymään. Täällä on meidän boss. Bryant go on permanent leave and you get full use of the office, Lieutenant? You know the procedure. Dump it all in the mainframe upstairs and I'll read it later. You got it. Sorry to bother you, Lieutenant. I was just checking in. We'll get back out there. Those reps ain't retiring themselves. Yeah, suicidal targets would make my job a lot easier. Everybody's got a job, kid. This is Crystal Steel, badge number BR613. How long? The shell casings from Runciter should be in the Museum of Military History. They're from an Ender rifle. It's standard issue off-world military hardware. Sorry to bother you, Lieutenant. I was just checking in. Get back out there. Those reps ain't retiring themselves. Yeah, Okay. suicidal targets would make Joo, my me ei job a tehdä lot täällä easier. mitään. Everybody's got a job, kid. Voihan paska. Kyllä se, kun painaan tosta Danista, niin oltais saatu jotain lisää. Vähän veikkasinkin, että me ei täällä tehdä mitään, vaan meidän pitää löytää sinne Lusinmestaan, sinne pohjoiseen. Sinne luotijunalle. Miten ihmeessä me löydetään sinne? Minne meidän pitää ennen sitä mennä?
Mitä? Mennään kattoo tää lakappi. Ai niin, täällä oli tää jäbä. Are they letting me out? I'm not the one who makes that decision. I suppose it's my turn to bear the cross for the cause. Kuka tää on? Hey, pal. Hey, pal. Aha. Who are you, anyway? Please leave me alone. My migraine's acting up. Se saa migreeni mun I got some more keskustelusta. questions for you. Your associate, Ms. Steele, has already taken my statement. I have nothing more to say unless I have an attorney present. I got some more questions for you. Your associate, Ms. Steele, has already taken my statement. I have nothing more to say unless I have an attorney present. Attorney. Mikä oli attorney? Onko se joku asianajaja? Tai joku... Asianajaja. Attorney. Niin se ei sano mitään ennen kuin se... No perus Amerikka. Sitä on nopea hissi, mä tykkään. Mennäänpäs tonne... Se jalka jäi tonne väliin. Mut... Siis musta vähän tuntuu, että tässä pelissä taisi olla jotenkin silleen, että... Mulla on jotenkin semmonen tunne, että välillä pitää mennä tyliin nukkuu. Himaa. Sitten asiat päivittyy. Eikä mä muistelisin, että se meni jotenkin silleen, mutta mä en oo ihan varma tästä. Toi on siisti toi. Mikäs toi nyt on tommonen propelli, vai mikä toi on? Tuuliviiri. Hei! Kuka helvetti se oli? Tuli hakkaamaan. Mä tapoin se. Nyt me odotetaan venää tämmöstä. Rumor has it you've been earning your stripes, McCoy. Who the hell are you? Working on it. Keep it up. You just might have a future in this business. I understand it's got a hell of a retirement plan. You VK the mark before retirement? Didn't have to. That's why they call it the magic. I'm starting to understand. You ever retire a human, your career is over. Remember that. I checked with UN Air. Looks your rep swung that Moonbus massacre last month. They ever find the Moonbus? Disappeared into thin air. Brian thinks it crashed out in the Kipple. How many reps we talking about? Enough. They're Nexus 6s, so don't take too much slack. Gotcha. No, sen kai voi jutella. Jos tota pystyy tutkimaan. Pystyy. Aha. Sen mielestä se oli vähän ällöttävä. Me niinku ollaan valmiit tappaa se, mutta sit me ei niinku pystytä kattoo sen ruumista. Käydäänpäs täällä. Mä muistan, että tässä oli tää katu. Joo. Nyt haluan tulla vähän tsekkaa, mitä täällä on. Eipä mitään. Nyt mä menen kyllä lepää. McCoy, 88F. 88. Thank you. Nyt mä käyn vähän lepäämässä. Who's the best dog in the whole world? Good doggy. Anna sille herkkui. Here you go, baby. Dinner time. Noin. Pieni oliks mulla... I checked with UN Air. Looks your rep swung that Moonbus massacre last month.
They ever find the moon bus? Disappeared into thin air. Brian thinks it crashed out. I checked with UN Air. Looks your rep swung that moon bus massacre last month. They ever find the moon bus? Disappeared into thin air. Brian thinks it crashed out in the Kipple. Okei, eli... Hetki pieni. Mikä se Moonbus Massacre? Häh? Mulla menee nyt vähän ohi tästä jotain. No ei sillä olekaan niin merkitystä. Mennään lepaamaan. Onpas hankalaa. Nyt se menee vaan tonne. Mä en voi vaikuttaa tähän. Nexus 6 I'd come up against. There was something in his eyes, an almost primordial desire to live. Most of the 3s, 4s, and 5s I'd seen would just give up when you had them. But these 6s, they were a whole other breed. Toi oli tärkeä. Portrait of the sleep deprived. Nää on just tärkeet nää unet. What? Kingston Kitchen. Oh yes, right. Hold on. Niin mä muistan tonkin mesta. Is this what the gravity be like on Mars? Oh no. It's about a third of what we got here on Terra. Aika rento huone. How about turning that dial? Pystyy vaan kellu. When I say When I say... Can you control your rat? Se ei paljon jaksanut odotella käskyä. and he's totally real. Things going good at Tyrell Corporation? Boring. Old man Tyrell's been on a Wagner kick lately. He never shuts up. You also do outside work? Sweetie, I never go outside. It's bad for the glands. How about Nexus 6? You know a lot about them? I think you should be going now. Understand good, it holds deep meaning for me now. Where be your research on Nexus 6? And your test studies, contacts, the works? Only simulator. Extraterrestrial gravity. 1 more minute, you be swallowing this explosive. 3 more minutes, they be hosing you off the True Life building across town. No, I swear. I don't have anything. If I did, I'd give it to you. My people sick and dying. You tell me something. Talk to Dr. Tyrell. Tell me something I don't know. The organ designers, Miraji, Hannibal Chu, Luther and Lance. They're closer to him than I am. Where? DNA Row. They're all working down on DNA Row. No. You one miserable package, man. No, please, don't. No. Pick up. Hope you aren't camped out there with a bottle of tequila. Oh, very funny. Early bird slays the worm, McCoy. Don't worry, I'm up, Lieutenant. What's the buzz? One of Tyrell's employees got his fat face splattered all over the marble interior of the Tyrell building. Inside? That's right. But we also got a sweet little break on it. Tyrell's surveillance system recorded the whole shebang. Beautiful. How many perps? Just one. I don't know if it's related to the Runciter deal or not. Tyrell security will have the disc for you when you get there. You'll be good, killer. Tämähän menee hyvin. Hyvin etenee vielä. Niin se taisi olla viimeiskin. Sanotaan vielä. Maggie, come here, girl. Antaa se vähän herkkuu.
Here you go, baby. Dinner time. Se on, pitää sitä pitää hyvänä. Your floor number, please. Se on kumminkin meidän rakas koira. Lähdetään vielä vähän tsekkaa näitä mestoja. Mukavasti etenee, mutta tässä kyllä ottaa se, että mulla on kokemus näistä aikaisemmin. Näistä kohdista, mitä me pelataan. Mutta en mä tästä muista juuri mitään. Muista tästä niinku jotenkin näitä juttuja, mutta en mä niinku niitä mitä niinku käytännössä. Ei täällä on muuten... Okei, nyt Tyrell Buildings, mutta missä asti on ne luotijunat? Toi näyttää siltä, että tuossa voisi mennä luotijunat. Tuossa on tommonen tie. Luotijunatie. Tai rata. Miskä sitä nyt sanotaan? Nyt ollaan Tyrell. McCoy, LPD. Just a minute. Tyrell talolla. Where do I go? Grab test on the east wing, 66th floor. Here's the footage from the security cameras. You get a pretty good look at the man's face. How'd he get past you guys? He pretended to be a delivery man. Dr. Eisenduller ordered in a lot, so it didn't seem unusual. Siis tää on mun mielestä ihan sikamakea peli, koska tässä on Yes, sir. tosi mielenkiintoinen tämä etsivä juttu. Tää, missä me tutkitaan näitä. Vaikka tää on vähän semmonen, mitä mä pystyn tänne tehdä niin, että mä otan kaikki. Se menee. Big caliber, possibly off-world combat weaponry. Ballistics might give me a fix on it. Tällä hetkellä mä en nyt oikein ihan täysin ymmärrä, että niinku, mitä tää niinku... Jos me todistetaan se, että tää on non-replikantti, eli tää ei ole replikantti, me painetaan tätä, eli se ei ole replikantti, niin silloin siitä hävii toi Door Forced. Koska toi Door Forced... I already checked for a crowbar, some kind of tool. No luck, but it looks like we've got some latents. Niin toi on kai sit niinku toi Door Forced on niinku replikantin tekemä. Sit plus... About 30 counts of animal murder and one of aggravated assault. Siis jostain syystä toikin menee pois, jos se on replikantti. En mä niinku tajua, mihin toi niinku logiikka liittyy. Toi on vähän outo, mutta... No, ei se mitään. Mutta on mun mielestä tosi mielenkiintoinen tää. One more thing. I've told you everything I know, Detective. I gotta work. These monitors don't watch themselves. Yeah, it's a tough gig. Ông đó đang nhìn mình. Okei, nyt ollaan täällä. It was a Tyrell sales brochure for the Nexus series, the kind of glossy hype that ends up littering the floor at trade shows. This one was for last year's infamous Lolita model, a big hit with the all-important dirty old man market. Ei tämä. One of Tyrell's employees got his fat face splattered all over the marble interior of the Tyrell building. Tyrell's surveillance system recorded the whole shebang. It was a Tyrell sales brochure for the Nexus series, the kind of glossy hype that ends up littering the floor at trade shows. This one was for last year's infamous Lolita model, a big hit with the all-important dirty old man market. Mua kiinnostaa Pamphlet Vihkonen.
It was a Tyrell sales brochure for the Nexus series, the kind of glossy hype that ends up littering the floor at trade shows. This one was for last year's infamous Lolita model, a big hit with the all-important dirty old man market. Okei, no ei toi mun mielestä avaa mulle yhtään mitään, mutta ei se mitään. Ehkä sit on hyötyä sitten jossain vaiheessa. The earring was shaped like an insect. I didn't know much about jewelry, but it looked like junk to me, like the cheap crap sold at the stands and shops of Animoid Row. Okei, näytti roskalta ton mielestä. Ei, mun mielestä se näytti ihan hyvältä. The earring was shaped like an insect. I didn't know much about jewelry, but it looked like junk to me. Someone had tried to access a bunch of protected files on the Tyrell network and failed, not just once, but a dozen times. Tyrell engineers might forget their passwords, but what would the GravLab boys need with replicant DNA sequences and incept dates? Se nyt on varmaan se... Kuka tänne on yrittänyt sitä? Koska se oli ainakin se... Jesus. Se ampujahan pääsi tänne sisälle ihan iisisti. Learn anything? You could strain him through a sieve. Ainakin siltä se näytti siinä, mitä me nähtiin se. Takeout box from Kingston Kitchens. Okei. The dog collar has a name on it. Ricky, maybe? Ricky koira. Mä oon nähnyt Ricky Martinin livenä. I'd seen more dead animals than live ones in the last 24 hours, and now it was dogs. 3 of them. I thought about Maggie and nearly threw up. Mä en ihan hirveästi eri bändejä nähnyt livenä, mutta Ricky Martinin olen. 3 of them. I thought about Maggie and nearly threw up. I'd seen more dead animals than live ones in the last, and now it was dogs. 3 of I thought about Maggie. Pitäisikö mä mennä viimeisenä tutkia tota ruumista? Sä pääse minnekään. Mennään nyt sit tutkiin. Obviously he'd been killed with an explosive, and not just because he'd been plastered on the wall with 1,000 strokes. The detonator wire I pulled out of his skull told the whole story, but I wondered why the killer didn't just shoot him. Eikö se muka... Niin se ei ampunut tätä, se vaan räjäytti tää. Disgusting. The detonator wire I pulled out of his skull told the whole story, but I wondered why the killer didn't just shoot him. Someone had tried to access a bunch of protected files on the Tyrell network and failed, not just once, but a dozen times. Tyrell engineers might forget their passwords, but what would the GravLab boys need with replicant DNA sequences and incept dates? Sieltä ei saanut tietoa sieltä ulos. Dog Kingston Kitchens. Where have I heard that before? Tää on kyllä ihan pirun mielenkiintoinen peli. This hearing yours? Maybe it belongs to that other cop who was up here. The babe with the shades and the cigarettes. Ain't her style. Call her babe to her face, you're liable to end up with a severe limp. On kyllä erittäin mielenkiintoista. Onks tää oli jotain? Missä on se... Tuolla taitaa olla se... No mikä se nyt on se valvontakamera. Roikkuu rikkinäisenä. En oo kyllä ihan varma. Onkohan meillä nyt kaikki? Kun näissä on aina vähän näissä tämmöisissä, mitkä on graafisesti ei välttämättä ihan sitä ylintä kastia, niin tämmöisissä peleissä tavaroiden etsiminen voi olla tosi vaikeeta, kun vaikeeta. Onko täällä mitään muuta? Ei, lähdetään menee. Mennään käymään. Lagging behind again? Hei. Toi, kenen bebaa me katsottiin. No, I'm following up on my own. Could be it's linked to this Tyrell debacle. How's yours connected to mine?
I'm still putting the pieces together. It's all stored in Esper's mainframe. You hear about the Moonbus massacre? Gaff mentioned it. Could be our cases are overlapping. I might keep you posted. Do that. Sinne lähti. Ông đó đang nhìn mình. You know if anyone lost an earring like this one lately? Not one of the employees, that's for sure. The boss enforces a strict dress code around here. How did Eisendoller's moo-moo fit in? Hey, you know, company rules only apply to the lesser mortals. You know anything about Tyrell's computer system? Security's tight as a drum, if that's what you're asking. Somebody tried to access restricted data from the terminal in Dr. Eisendoller's office. But they couldn't get in. Yeah. Looks like Dr. Tyrell keeps his files safer than he keeps his employees. How do I get in to see the big boss? You don't, unless he wants to see you. Okay. How do I make him want to see me? Well, you could call his personal assistant. Who is? Don't know offhand. Yeah, I get the picture. You friendly with Eisendoller? Most of the employees they see coming in morning and night, but old Marcus, Dr. Eisendoller, he almost never left his lab. He afraid of somebody? I think it had something to do with the air outside and the germs. I once heard him complain about it. Smart. What was his job? Grub test chief engineer. The lab runs tests to see how a replicant would perform in different planetary gravitational fields. That kind of thing. One of the other engineers could tell you more. Liittyyköhän kaikki, jota tapetaan, niin jotenkin replikantteihin? Tai silleen niinku, että mä en oikeesti, mä en lähde edes yrittää arvaa. Yes, sir. Mä en edes lähde yrittää arvaa. Tää on oikeesti aika vaikea vielä niinku pysyä ihan täysin mukana siinä, mitä täällä tässä pelissä nyt niinku ajetaan takaa. Mennään nyt sit tonne, toi joku uusi mesta. Käydään tutkimassa tää. No pitäisikö mä voisin nyt mennä pois, ainakin hetkeksi mä voisin mennä kattoo tota sarjaa tuohon viereen. Kellokin tälleen kivasti. Kello on 6 aamulla. Ei siinä mitään, mä menen tästä hetkessä pois, niin katsellaan. Hei, tuolla on muuten tommonen korun näköinen mesta. Mutta ei siinä mitään, katsellaan seuraavissa. Ei mitään, jatketaan tästä myöhemmin. Moi.